Tänään saamme koko iltapäivän ajan olla etsimässä lahjojamme ja kuulemalla rohkaisun viestejä maailmalta. Ja, myöskin matkamme kulkee Israeliin päivän mittaan. Tämän tilaisuuden juontajina toimivat Raija Pajuniemi, tämän Rauman seurakunnan lähetyssihteeri, ja minä Mervi Viuhko, joka olen medialähetyssanansaattajien vapaaehtoistoiminnan johtaja. Olemme valmistelleet tätä päivää yhteistyössä Rauman rovastikunnan kanssa ja meillä on ilo toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi tähän yhteiseen päivään. Tämä koko päivän anti striimataan eli videokuvataan. ja, tosiaan tätä voi reaaliaikaisesti seurata Sansan nettisivujen kautta sansa.fi. Ja oikein lämpimästi tervetuloa myös te kaikki, jotka siellä oman kotitietokoneenne äärellä olette mukana yhteisessä matkassamme tämän iltapäivän ajan. Alkuhartauden tulee nyt pitämään, Raija Pajuniemi, ole hyvä. Hyvät ystävät, Mä haluan jakaa teidän kanssanne pienen välähdyksen omasta elämästäni 20 vuoden takaa. Samalta ajalta kuin tämä vanha kauhtunut villatakki, joka on minun päälläni. Silloin, olin, tai silloin elämässäni oli sellainen erityinen jakso raamatun lukemisen suhteen. Toimin silloin nuorisotyön ohjaajana pienessä seurakunnassa täällä Satakunnassa. Ja tavoitteena oli tietysti lukea joka päivä joku pätkä raamatusta, lyhyempi tai vähän pidempi. Ja just silloin oli menossa Johanneksen evankeliumi. Kunnes tulin siihen kohtaan, missä on se tuttu kertomus viinipuusta. Yllättäen mä en pääsykään sen viinipuuvertauksen ohi, vaan jään ikään kuin jumiin siihen. Jokin siinä kertomuksessa aanasi niin, että useamman kuukauden ajan piti lukea sama kertomus päivittäin uudestaan. Minä olen tosi viinipuu ja isäni on viinitarhuri. Hän leikkaa minusta pois jokaisen oksan, joka ei tuota hedelmää. Leikata pois tuntui vähän pelottavalta. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Mitä se pysyminen oikein on, mietin silloin. Siihen prosessiin liittyi korillinen villalangan pätkiä, loppuja ja aloin tehdä niistä jotain. Ja niistä syntyi tämä villatakki. Sitä tehdessä rukoilin, että saisin pysyä Kristuksessa elämän lähteessä. Että saisin olla hänen varassaan, en omassani. Vihreälle pohjalle tuli rypäle-tertut ja viiniköynnös kiertämään helmaa. Pysyminen hahmottu niin, että syntisenä ihmisenä saan olla joka hetki Jeesuksen Kristuksen armahtama siinä armossa, jonka olen kasteessa saanut ja jossa ehtoollinen minua vahvistaa." No mitenkäs se sitten näihin päiviin liittyy? Nyt me ollaan valmisteltu näitä medialähetyspäiviä ja tätä Lahjat liikkeelle!-päivää. Erilaisia tiimejä on muodostunut, mutta edelleen olen istunut usein yksin omalla työhuoneellani tietokoneen vieressä ja olen yrittänyt ratkaista ongelmia. Kuka tekee päivien valmistelussa mitäkin tehtäviä? Viimeksi kuluneella viikolla mietin, että kenen tehtäviin sopisi kuljettaa lehtinippukirkolle, kuka hakee kukat kukkakaupasta. Jos Terttu, Reiska ja Hellevi olisi nyt paikalla, niin tämäkin ongelma ratkeaisi varmaan puolessa minuutissa. Mutta kun ne eivät ole, niin otan puhelimen käteen ja mietin kenelle kannattaisi soittaa. Asiat hoituu, mutta vähän hitaammin. Ja siinä kesken töiden mieleeni tuli ajatus, että tätä se Jumalakin varmaan toivoo, että hänen perheväkensä olisi ja eläisi lähellä toisiaan että Jumalan valtakunnassakin työnjako saadaan hyvin toimimaan ja sitten silmät jotenkin avautui siihen viinipuu vertaukseen minä olen viinipuu te olette oksat se joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn tuottaa paljon hedelmää ilman minua te ette saa mitään aikaan Silloin aikaisemmin mä mietin tätä kertomusta yksittäisenä ihmisenä, yksilönä omalla sohvallani. Mutta nyt jotenkin avautui se, että Jumala puhuu meille seurakuntana, tälle joukolle, omana perheenään, meille yhdessä. Harvoin näkee omenapuita, jossa olisi hedelmiä vaan yhdessä oksassa. Tässä ei tosin ole nyt kuva omenapuusta, mutta omenapuun kaltainen puu. Jos on hyvä omenavuosi, koko puu on täynnä hedelmiä. Jumala puhuu seurakunnalleen. Rukouksessa olemme yhteydessä Jumalan kanssa, mutta yhtä tärkeää on, että meillä on yhteys keskenämme, että lahjat voi oikeasti tulla käyttöön ja lähteä liikkeelle. Jokaisen ihmisen omat lahjat porukassa seurakuntana. Siinä minun isäni kirkkaus tulee julki, että te tuotatte runsaasti hedelmää ja niin osoitatte olevanne opetuslapsiani. Rukoillaan. Taivaallinen isämme, sinun rakkaudellasi ei ollut mitään rajoja, kun valmistit pelastuksen koko langenneelle ihmiskunnalle. Me sinun lapsesi olemme monin tavoin vajavaisia ja meitä kahlehtivat monet puutteet ja esteet. Siksi pyydämme, Vapauta ja varusta meidät viemään ilosanomaasi eteenpäin ja auta meitä tekemään se yksin sinun varassasi. Pyydämme siunausta lahjat liikkeelle päivälle ja huomenna alkaville medialähetyspäiville. Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.